Moi, me ollaan matkalla Evolle. Me mennään sinne suunnittelemaan tota partion kauhurataa ja miten se siellä metsässä tulee menemään. Tällä hetkellä me ollaan Lidlin pihassa ja odotetaan, että ukkoskuuro menee ohitse. Tuossa jossain menee tie. Jee, nyt me päästiin tänne Evolle saakka. Tuossa matkalla satoi ihan sikana vettä. Täällä ei vielä saada vettä, mutta voi olla, että se kesken matkaa ollut sade, niin se on tulossa tänne päin. Mutta ainakin täällä ukkostaa, joten kuollaan kaikki. Ei, mutta kato, kun salamit valitsee kohteensa, niin kuin sä ihan keskellä aukeaa tönnytä silleen. Niin se on... Mut muista, että mä oon kyborgi. Let's go! Majaavia. Oita voi olla ehkä vähän hasardi. No ei vetävän tuot sivuun. Jee, nyt me ollaan ihan litimärkiä, kun me ollaan oltu tuolla metikössä kaatosateessa. Meillä on paikat siellä katsottuna, että mitä tulee mihinkin. Ja nyt meillä on ihana sateenkaari tuolla ja aurinko paistaa ja myrsky on ohitse ja kaikki maailman asiat on taas hyvin. Ja joku avaruusalus yrittää yhdistää tuohon Fosen puhelimeen, mutta ei se mitään. Tein toi sydänäisen. Mä oon pettynyt. Meillä on täällä tauko meneillään justiinsa ja me ollaan tänään kierretty ihan sikamonessa paikkaa. Me ollaan haettu tonne valoja ja ruokaa ja juttuja ja lavasteita ja sitten sian sydän ja suolia ja kaikkea ihanaa. Ja sitten me ollaan istuttu tuolla Sittarin parkkipaikalla 20 minuuttia lähettelemässä viestejä ihmisille, että tulkaa auttamaan meitä, kun ihmisiä sairastuu ja jää pois ja meillä on vähän henkilökuntavajetta, niin siihen on tässä vähän hajoiltu. Ja kohta lähdetään kotiin ja aletaan täyttää sian suolia, sitä ennen jäätelötauko. Jackpot. Tässä kokkaamme juuri tällaista herkullista päivällistä. Tämä tuotehan on siis mausteinen kuskus kasvispata. On kerrossaan pikantti tässä, sellainen niin kuin aika tumakka, niin kuin tymakka. Hyi. Kyllä tätä söisi. Hyvin valuu. Mä sanoin, että se toimii. Bum, joo, bum. Mä vedän. Joo. Ei, mäkin haluun pusertaa sitä. Laskeks sä? Jääk. Bum, bum, bum. Kello on vähän yli puolen yön ja vielä valmistellaan huomiseksi juttuja. Onneksi ei ole aikana herätys, niin ihan sama. Tässä on kauniita Tigerin kynttilöitä, joita haettiin monta kappaletta. Niistä vedetään tämmöisiä kivoja slaisseja, jotta ne saa vedetty kivoiksi polkumerkeiksi siitä, että mihin suuntaan pitää mennä. Tässä meillä on myös pannullinen kahvia helpottamassa työskentelyämme. Tuolla kaukana kaauksen keskellä, siellä on tuollainen Iiris, joka laittaa LED-juttu, mikä valo köynöksiin, vattereita paikoilleen. Jee! Ette ikinä arvaa, mitä mä toin. No! Sundai Deluxe. Mä en näe mitään, mun rillit on huurus. Hyvää myöhäisiltaa, kello on 3 yöllä.
Joo, ja me tässä justiinsa mietittiin meidän tälle kauhuseikkailulle hyviä nimiä, koska se on tosi tarpeellista, koska sillä on jo keksitty kerran nimi. Mitäs niitä oli niitä hyviä nimiä? No, mun oma suosikki oli ehkäpä tämmöinen, mikä tää oli, kumma kävely. Ja sitten tietystikin tää meidän manaaja juttu, koska niin ei saa käyttää manaajaa, se on joku copyrightattu tai jotain. Ja sitten meillä on siellä pena, niin se on penaaja. Tän meidän radan nimi. Mikä se oli se teidän hapsajaisen joku? Hämytaavetin joku seikkailupolku. Joo. Miksi me tehdään tätä videota? Mä pelkään hämyä. Me ei pitäis nukkuu, mutta me tehdään tätä videoa. Mut propiton kasassa tekoveret on tehty ja kaikki melkein reilassa, pari asiaa puuttuu vielä. Jee! Meidän on aika nukkua, vähän katsoa ehkä Netflixiä ennen sitä. Hei hei! Me ollaan nyt Lidlissä hakemassa vielä viimeisiä ostoksia. Vähän meille itsellemme eväitä ja energiajuomaa ihan sikana ja kaikkea muuta. Tänä aamuna on kaksi henkilöä ilmoittanut, että ei pääse tulemaan. Katsotaan, millä niitä paikataan. Me ollaan vähän myöhässä aikataulusta, aika perus. Auto on täynnä kamaa ja suolia ja sisäelimiä ja muuta hauskaa. Odotellaan tässä, että päästään Lidlin parkkikselta pois. Jee! Jes, me päästiin Evolle viimein perille. Me vedettiin läpäille joku 30 kilometrin ylimääräinen lenkki, koska miksipäs ei. Ja nytten täällä sataa niin vitsin paljon, että me ei päästä autosta ulos. Ja osa porukasta on jossain ja osa jossain. Ja kaikki on jättänyt autot jonnekin outoihin paikkoihin miljoonan kilometrin päähän, joten ne kastuu litimäräksi. Tää näyttää tosi hyvältä tällä hetkellä. Täällä on aika sikana jengiä ja täällä ei saada enää. Me saatiin hyvää ruokaa. Nomissa oli kokonaista sikaa ja Marianne Vaahto ja ties mitä. Ja kaikki on paikalla. Me käytiin jo rataa läpi. Meillä on enää käytännössä maskeeraus tekemäti, joten ollaan aika aikataulussa, vaikka me alun perin oltiin vähän jäljessä aikataulusta. Niin kuin nyt on hyvä fiilis. Oikeesti on jotain. Niin. Me ollaan käymässä nyt viimeistä kierrosta täällä näin lävitte, viedään vielä viimeiset kamat paikoilleen. Ja sen jälkeen pitäisi ottaa paikat ja aloittaa tää seikkailu. Ja tästä tulee niin siistii. Me ollaan täällä radalla oltu nyt pari tuntia. Täällä on ihan crazy meininki. Tuolla on kuulemma jono, jossa ei loppua näy. Ja kiljuntaa vaan kuuluu metsässä. Ruuhkaa on, ryhmäkoot on isommat mitä ajateltiin, mutta tosi hyvin menee. Jengillä näyttää olevan hauskaa. Yllättävän hyvin jengi ottaa suolet aina hyppysiinsä tässä meidän pisteellä. Ja muillakin pisteillä tuntuu menevän kaikki. Silleen semisti putkeen, pientä säätöä kaikkialla. Vielä pari tuntia ja nyt alkaa tulla seuraava ryhmä, joten hei hei! Miten sä palaat tonne mettään? Mä rumpan näin. Sitten dumpataan suolet metikköön. Voi jumpe, mä pääsin just kotiin, kello alkaa olla 5 aamuyöllä ja vähän väsyttää. Siellä oli tosi paljon hankaluuksia radalla, oli tosi paljon porukkaa ja jotkut erikoistehosteet ei toiminut ja ties mitä, mut jengi jakso hyviä kärsivällisesti ja auttoi siivoamisessa tosi hyvin ja kaikki vaan niinku meni tosi hyvin. Evon metsissä on ihan tosi pimeetä ja jengi tykkäsi tosi paljon radasta. Tuli tosi paljon nyt jo hyvää palautetta. Ehkä katsotaan edes kuulla vielä lisää myöhemmin, mut niin kuin tosi onnistunut kokonaisuus. Tämä vedettiin ehkä silleen viikossa kasaan
suunnitelmasta valmiiksi setiksi. Tosi hienoa, että lavasten varastolta löytyi melkein kaikki kama, mitä ikinä tarvittiin. Oli asut ja oli se vähän lavastus, mitä me sinne tarvittiin. Oli tosi helppoa. Toivottavasti meidän koko porukalle jäi tästä hyvä mieli ja saivat tämmöisen hyvän kokemuksen. Toivon myös, että kaikki ne partiolaiset, jotka kävi tuossa radalla, niin tykkäsivät. Meihän piti alun perin, mä lupasin, että me otetaan sinne radalle 100 henkeä, mutta vahingossa me vedettiin sieltä varmaan joku 200 henkeä läpi. Ryhmäkoot vähän iso, niin ihmisillä oli hauskaa. Kiljuntavaa raiku siellä pitkin metikköjä. No, samoin nauru. Huomiseksi olisi sitten vielä auton purkaminen. Siellä on ihan sikana litimärkää vaatetta, niin kuin 15 hengen propit ihan litimärkänä. Limasia astioita, niin se olisi suolilimaa. Blää. Oli hauska nähdä, miten ihmiset kyllä tarttu niihin suoliin yhtään empimättä. Viimeinen ryhmä vähän empi, mutta kaikki muut vaan oli sillä, suoli jotain hauskaa, joo, mä häntlään. Mä oon tosi kiitollinen kaikesta avusta, mitä tässä sai. Tosi hyvä tiimi oli koko ajan. Ja sit vielä semmonen, että sai tehdä semmosen kauhuradan, mihin saa tehdä ihan mitä tahansa. Ja annettiin lupa olla mahdollisimman pelottava ja kriipi ja kaikki saa vetää överiksi. Kiitän ja kuittaan ja toivotan hyvät yöt.